No niin, mä oon Famatic. Tänään pelaillaan Skywarsia taas jälleen. Ja tälleen. Vittu mikä mappi, perkele. Vittu täällä kuuluu Ertsuli kyrpää. Mennäänpä tappaa homoja. Mennäänkö? Laittakaa like jos mennään. No voi vittu! Voi vittu! Tänään me kuullaan Skywarsia ja mennään suoraan matsiin. Mä oon Famatic. Tänään me pelataan Skywarsia. Ja tästä tulee niin onnistunut pätkä kun voidaan saada. Mä en voita sitä tämän killyn vaikka jos mä en voita. Se on ihan hyvä. Mitä? Vitun. Mitä täällä on tyyppi, mitä, vittu. Tapahtuu semmosia asioita, vittu näitä.